No niin, pelaillaan vähän Minecraftia. Noton Web 29 esittäydy. Eli siis tervetuloa päivää. Ohoho, joku puoli. Aha, nimiäkin puoli. No nyt niin. No Peli pissara. No niin. Hei, se meidän yksi puu on kasvanut. 2 puuta on kasvanut. Oh yes. Kerrotaan näkee mun saaliksen. Meillä siis on pelaamassa Optimus 88, Xada ja Noton 29. Eli Miksa, Iksa, James Bondi ja Neuvot, eikö se niin? No joo. Kyllä juuri niin. Siitä kun sulla ei ole vaaleat hiuksia, kato sitten, sun niin voisi olla James Bondi. Erittäin hauskaa. Hei, täällähän on meidän ystävämme Herra Puu. Sanoin. Päivää! Päivää! Aika repstaa meidän. Näitä puita voi tulla hakkaa yöllä. Lähdetäänkö nyt vielä naista? Odota, minä hakkaan nyt nämä puut, kun ne nyt on kerran kasvatettu. Niin, olis nyt hiljaa jo. Oho, melkein. Mikä hemmetin? Perhana tää lagi ihan ällöttävän. Tää lagi niin perkuisti. Toivottavasti meidän yleisö ei siitä suutu, koska sitten katsojilla on vähän ja sitten ja sitten tulee tosi. Mulla ei laki yhtään ja mulla ei kaatu tää silloin kun ne vielä kertaakaan. Pitää ottaa vähän Ei mullakaan ikinä kaadu, mut siis. Mulla on nyt lähti loppu kesken. Hei tässä on. Mulla ei oo. Täällä on timanttiviakka. Se ei oo ollenkaan mennyt miksikään. Se on vieläkin samassa. Tai sitä valtuutta. No niin, kestäviä hienosti. Hei, täällä on skeletoneita. Mistä hemmetistä nää skeletonit tänne ihmisiä? Niillä on. Se hemmetin admin varmaan spawnasta. Missä se admin on? Menaas. Mikä sen nimi oli? Nippe. Mikä sen nimi oli? Nippis. Hei, tossa on kone. Niin se on. Oho, me käytän nippeistä. Kyllä se varmaan tajuu. Hei! Nippi 5! Siellä on trolli. Onko? Mie en näe sitä sukua ollenkaan. Mie muistan, että silloin trolli, mutta mie en näe Nyt mä oon Crafter. Hei, ketä on tippu? Luvan käyttää modeja. Älä mene kreatiivia ihan oikeesti. Ei tässä ole mitään hauskaa sen jälkeen sen. Oota, saanko luvan? Ei kun en mä kreatiiveja, vaan siis mä kysyin, saanko luvan käyttää modeja. Kun siis on. Mulla on lanksit, hankitaan lanksit. Eikö tulee? Sähti. Lanksit. Ja Bondille on tossa noin. Hei, minä lähden. Joo. Sitten Matti yli koneen ymmärrät. Joo. Se on sellainen. Mis puut? Se on mis puut. Kaatu. Minä otan noin woodlanksit. Heitto. En mä näitä saa joo. Se vastas tuota. Tuota. Semmonen plugin on tässä semmosia. Aijaa. Aijaa. No mä käyn laittaa Timbermonin. Haittaako se? Eiku en mä jaksa. Mä laitan sitä Ei, älä laita. PS. Se on hieno trollafacekin. No lol! Sillä on kreatiivi aika varmasti. Niin on, se on admini. No lol, se käyttää. Miksihän se käyttää kreatiivi? No perhana. No ei se haittaa. No niin. No, Super Mario. Missä on Super?
Kohta se kone on. Mulla on yksi ja yksi vaivainen tiikki. Hei oota, mä menen kysymään. Tää on lipotunteella. Just joo. No nyt se lähtee rakentamaan meidän. Eikä hetkanen näin. Se kattoo meitä. Kui? Halutaan. No. Joo. No niin, kun halutaan. No annas meille nyt se taas. Kiitoksia. Olisitko niin kiltti? Olisit. Niin. Sinä en osaa kirjoittaa. Mun pitää kirjoittaa Olis kiva, niin me kirjoitan sen Olis sanan Z. No se on tää kama mulle. Paljon. Puuta ja lasia. Paljon puuta ja lasia. Sitä me tarvitaan. Eiks niin? Se on teidän stack. Ei. Kirjoita ei. Oota, mä heitän jotain pois. Obsidian. Joo. Mitä? Laita se lasi sun päähän. Noniin, mä otan näin. Tule yö. Lasi mun No lasi on sun päähän. Mulla on lasi päähän. Mä otan kalan mun päähän. Ei. Mä otan laudan mun päähän. Aloitetaan seuraavan päivän sen talon rakentaminen. Miksi? Hei, me kysy vielä. Antoiko se sulle obsidiaania? Antoiko se sulle obsidiaania? Ei. Ei sitten. Lähdetään rakentamaan taloa. Mä lähden nyt jo. Morso. Kiitos Iiro, kun hyöräilit sitä Super Mario Brosia, niin nyt mulla jäi se päähän. Kiitoksia. You're welcome. Aina hyvä ystäväni. Perhanan pinssi. Anna, taisitko meille paljon ruokaa? Oh jee, mehän tarvitaankin ruokaa. Ei osaa kirjoittaa, ne on niin surkea. No niin, mut ei. Ruokalle. Siis sä tarvit ruokaa, en mä tarvii. Mä heittelen täältä kallion kielekkäältä kamaa alas. Hui! Ruokaa. En mä ruokaa heitä, dumbass. Ei kun siis mä sanon, kato tälle sinne. Niin. No niin, alan rakentamaan taloa. Laitetaan nyt tähän vaikka 32. Sitten anna minun puhua. Let's put it there and there and there. And give me one stack. Still hit it. Oh yes. Let's build a house. Who lives in a pineapple under the sea? Maybe SpongeBob SquarePants, you dumbass.
Bullets in the pineapple under the sea. SpongeBob SquarePants and soaring yellow and horses. And on a motherfucker, something you wish. Se antoi meille. Se antoi meille 64 spiikkiä. Vasemmalla pro. Hei, missä sä nyt oot? Lähet siihen vasemmalle vai oikealle? Mä en osaa kenen uua. Lähetä mulle se teleportti-juttu. Mä näen sinut. No tule tänne sitten, perkele. Ihan hitsin lähes spawnia tässä talossa. No kannattaa. No niin, kannattais, mutta sitä pääsee tulemaan. Miksi sä teet tällaista? Mitä? Hetkonen, se antoi mulle 2 cobblestonea. Ei kun 5 cobblestonea. Ei kun ne olikin mulla aikaisemmin. Se vaan. Eikö se antoi mulle 2? Eikö se antoi 5? Pistää Eikö se antoi mulle cobblestonea? Niin se antoi mulle 5 cobblestonea. Eihän sit meillä oo stiikkejä. Vähän proota saa jotain stiikkejä. Ei tapa se! Älä anna tunkeilijoiden tunkeutua talaamme. Tunkeutunut. Pyörin täällä talon etupuolella jonkin verran. Toi on ihan varmasti joku adminin talo. Missä? Miksi sä laitat tähän näitä hetkiä? Älä... No anna se meni vahingossa. Älä syytä mua. En ansaitse Miksi sä laitat sitä. tullleita? Mitä? Sä laitat tullaset. Joo, se on pohjaa. Mä teen tällaisen hienon talon. Tee. Mulla on 2 sänkyä sinne laittaa. Hei, antoiko se sulle ne sängyt? Hei, täältä on creeperi. No tapas se. Mä oon erittäin viisas, mä hakkaan sordilla puuta. World's wisest man. Yes sir. I mean. Hei, mitä I'm not yes sir. I am Mighty Optimus. teet? What? Miten teidän teitä pystyy tehdä? Tarvii tätä 5 hiekkaa ja 4 ruutia. Ja katsoo. Mulla on 3 ruutia. Okei. Hei, nyt tää on joku. Aika perus. Hetkonen, ootas siis se tosta? En saanut pari. Tästä tuli aika hieno, tästä tuli tällainen 4 talo. Hei, tuli päivä. Ai. Jei, Tyyppi vasta päivää. päivänä ja se admini vasta päivänä. Ja palaa kaikki kaverit. Hei, kannattais laittaa ovi tähän paikkaan. Siihen tulee ovi. Okei. Odota. Pientä modausta. Minä voin kyllä alkaa craftaa, jos te annat mulle tähän toisen puolelle. Ootas mä aika... Kannattaa craftin teitä. Siinä. Ootas. Joo, mä annan sulle puuta. Tai no, onks sulla puuta? Ei tarvitse, mulla on. No kiitos, okei, hyvä. Sitten teen. No ota se tuolta toiselta puolelta. Laita se toiselta puolelta se perkutin ovi. Koska se näyttää aika vammaiselta noin. Odota. Iiro pikkuhiljaa aletaan sanoa helppoa, mutta ei vielä. Hei, mä teen sulle toisen oven, koska toi on nyt mulle varattu toi ovi. Se on mulle varattu toi ovi. Noniin, mä otan tähän oven, kato. Katsotaan tähän toinen ovikin. Sitä laittaa silleen, että... Hei, nippeneppari tuli tohon säätää. Hienon Enderman hupparisokaa. Onks siltäkin? Minä en näe sen skiniä. Sillä on joku siisti Enderman huppari. Mullakin on yksi skinni, missä on siitä. No niin, nyt te teet tälleen.
Jesse, tuu tähän. Jesse, tuu tähän. Odotan nyt, herran G. Herran G. Jos me rakennan tällaista hienoa kattoa täällä. Mutta se kannattaa sekatuulla, ettei kukaan päästä. Tuu tänne. No en kun... No ei siitä, jos sä haluat kaikki murtautua tänne näin. Kyllä mulle käy. Ei kuka toi, onks toi se Ipetsu? On toi Ipetsu. Toi on Ippi Viitanen. Mitähän me? Jesse ihan oikeesti. Mitä? Kuka murtautuu meidän taloon? Mitä? Kuka? Haluatte, että joku murtautuu meidän taloon? Miksi murtautuis? Kerrotaan adminille, jos joku murtautuu. Okei, ei ole sama. Ja laitetaan toisen oven sen prialle. Ei perhana toimista. Ei täs... Talon rakennus ei sittenkään onnistu. Mä teen sen peruskaton. Perhana. Näyttää olla hakkaamista muuta. Hei, ootas. Jesse. Ei tarvii miljoonaa kertaa siinä toistaa samaa perhanan sanaa. Ja äläkä kerro mun oikeaa nimeä, voi jummi! Jammi! Ai en tiedäkään, että sun oikea nimi on Esse. No. Luotko meidän? Meidän tiedä sorvaa. Ai! Miko säätää Siellä tää. on pikkulle turpaa ääniä. Kyllä. Mulla on creeperi, me vähän creeperi. Creeperi on kiva kaveri. Ei otas tosta. Prepare on kiva kaveri. Nyt se admini lähti peilistä. Kaikki tulee. Ihan kuin huomais. Oh shit. Mitä Toi se? ääni ei meinaa hyvä. Creeperi. Turpautuneen. Mä teen meille oikein tän tällasen niinku... Come Tää on aika trappitalo mobeille, nimittäin tässä on, mä teen tähän täyden lasikaton. Yes. Elikkä... niin... Mä teen tähän lasikaton. Niin No niin, jes. Niin, olisi pitänyt pyytää, jos saattaa mennä sänniin. Oota, mä rakennan tätä lasikattoa nyt täällä vähän hienosti. Tää on mobeille aika ansata, no zombeille ja skeletoneille. Ne ottaa vähän burning damagea. Ippinen pari, hei. Oliko se 25 5 sändiä? Joo. Perus. Tästä tulee, tänne ei mobit kyllä helposti pääse. Perään creeperi tulee tohon. Pyörii, tuo auttaa, tää on creeperi täällä meidän talolla. No anteeksi, oot niin paljon. Hei, Iiro aletaan sanoa heippoja yleisöllemme. Nyt meillä on talo viimeistelty, mutta vielä sisustuksia pitää rakennella ensi osassa, mutta sanotaan heipat, sano heippa. Moikka! No morsoo!